912 kiloa. Pölkyn 4. yritys tai veto alkoi nytte. Ei voi olla totta. Pölkky vetää lähes tonnin ja siinä se oli. Erinomainen suoritus. Pölkky Vanha Englannin Bulldogin. Pölkyllä on vielä 5. veto. Kokeileksä nyt vai myöhemmin? Mä oon nyt saanut painoa siihen. Ja kaikille 100-kiloisille tiedoksi vielä on mahdollisuus päästä pölkyn kyytiin. Luultavasti Euroopan vahvin Vanha Englannin Bulldogi. Kuka painaa? 1014 kiloa. Pölkyn viimeinen veto, 1014 kiloa, lähti siinä. Vanha Englannin Bulldog vetää hyvin ja kevyesti meni. Päivän paras tulos, yli 1000 kiloa. Vanha Englannin Bulldogin Pölkky. Kiitos painoille, käykää lepäämään. Ja siinä Dana vetää 915 kiloa. Kyllä se kulkee matto rullalla ja siinä tuli hyväksytty veto. 10 sekuntia, 44 sadasosaa, 915 kiloa. Hyvä Dana. Seuraava koira on Amerikan Pitbull Terrier nimeltään Hellu. Hellu on koirien veteraani, mutta samalla myös pieni koira ja aloittaa 300 kilolla. 300 kiloa pitäisi, eli kärry plus 100 kiloa, 200 kiloa. Eli siinä niin, varakas ja meikä poispa. Haluatteko te uuden kyydin? Pieni koira, no niin. Ja eli hei, jotka vaakaa. Ja 8-vuotias Hellukoira on taakavedon veteraani, painaa 18 kiloa ja kokeilee 322 kiloa. Ja aloita kun siltä tuntuu. Ja näyttää olevan kisan nopein koira. Siinä se oli. Aplodit pienelle Hellulle. Hyvä Hellu. Ja Hellu kokeilee heti perään 500 kiloa. Eli siellä, ja siellä on toinen Blaze, ihme vaaleanpudoksinen. Hyvä vaan. Ja Hellu kokeilee 509 kiloa. Hellu on 8-vuotias Pitbull Narttu. Ja siinähän se lähtee pikkasen nykivä tyyli. Intoa ainakin riittää. Ja siinä meni 12 sekuntia. 509 kiloa. Hellu painaa itse 18 kiloa. Hyvä Hellu. Eli siitä 2, siinä ja vaikka siinä, niin
jos siitä saisi vaikka 50 kiloa. Hellu kokeilee omaa personal ennätystä. Siinä lähtee pikkasen nykivä tyyli. Ja nyt on kyseessä Hellun ikioma maailmanennätys. 580 kiloa. Ja kevyestihän se meni. 11 sekuntia 24 sadasosaa. Hyvä Hellu. Palkinnoksi Hellu sai motivointipatukan, josta ilmeisesti saa motivaatiota. Ja Hellu siirtyy sinne vähän lepäilemään. Seuraava koira on koira nimeltään Lili, joka on kisojen juniori ja aloittaa 100 kilolla. Ja Erkki lähti vetämään. Ja 7 sekuntia 75 sadasosaa. Paino itse asiassa lisääntyvät tässä matkan varrella 626 kiloa. Koiran kannalta on huono, jos se välillä pysähtyy, koska kaikkein vaikea on liikkeelle lähtö. Koirahan suorastaan keulii. Ja siinä aplodit Erkille. Aika oli 36,78. Vaivaiset 50 senttiä. Okei, ja nyt omistaja vähän jeesaa siinä, niin ainakin koira pääsee vetämisen makuun. Aplodit Erkille. Tällä kertaa hylätty suoritus. Jana-koira kokeilee päivän ennätystä 1035 kiloa. Omistaja selvittää vähän hihnoja. Ja painoihmisiä, pysykää matalana, älkää ja hyviä se Dana lähtee. Ja siinä tuli ajan 8 sekuntia, 1035 kiloa. Aplodit Danalle. Ja tulos on hylätty, vaikka sinänsä tärkeä on, että saa koira vetää loppuun asti. Hyvä Dana, aplodit Danalle. Ja siihen loppui aika. Hyvä yritys omistajalta. Vähän vetää vielä vajalla painolla. Aplodit Danalle. Ja oi. No, hyviä se meni. Ei muuta kuin